Hei vain kaikille sinne ruudun ääreen. Minä olen Kerma ja Sissi. Minä olen Sissi. Ja tänään me leivomme piparkakkuja. Tarvitset alustan. Tai no, et välttämättä tarvitse, mutta me tarvitsemme. Se on tämä, missä me seisomme. Sitten tietenkin tarvitaan peltejä. Kuten tämä tässä. Ja tämä tässä. Ja sitten tietenkin tarvitsemme kaulimen. Ja tietenkin taikinaa. Sen voisi itse tehdä, mutta tämä on ostettu. Ja se on vielä kylmää, se oli pakkasessa. Ja sitten tarvitsemme tietenkin lunta. Ei vaan jauhoja, ettei se taikina joutu tähän hirveästi kiinni. Koska sitten kun se sulaa, siitä tulee tahmeaa. Ja sitten tarvitsemme tietenkin myös muottaja, mutta ei vielä. Sitten vain kaulimaan. Tämä käy kyllä ihan työstä. Kaikki taikina meni ja tuolla meillä on pellillinen sydämiä. Ja pellillinen perhosia. Nyt vaan odotetaan, että uuni lämpenee. Kohta saammekin ottaa piparit pois uunista ja pistää sisään toisen pellin. Tässä meillä on ensimmäinen pellillinen. Ja tässä onkin sitten toinen pellillinen. Täältä onkin jo maisteltu täältä ensimmäisestä. Siinä siis se oli. Kiitos kun liityitte seuraamme, kun leivoimme noita piparkakkuja. Aivan. Ehkä sitten joskus leivomme vielä jotain muutakin.